Se on niin hyvä sydäminen, se heti haluaa minuakin muistaa kaikenlaisissa tämmöisissä. Kiitos. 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 Kaikenlaisia muistaa. Kaikenlaisille muistaa. Kaiselle kaikessa. No niin. Mitä se on kuullut, Leena? No kiitos. Tässäpä on päivässä ollut nämä kaiken. Syö sitten vaikka kolme. Ei meillä laskeita. Ikarhaiti ja jomba bank. Sitartin parimsa. Joo, pankkia. Joo. Lähetä kiteli. Polista neiva bank. Olamsel bankin. זהו, כבר לא מחבטים אותך יותר, אה? לא, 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 כל, כל, לא, לא, היבדו מאוד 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 יפה היום, מאוד יפה, באמת הרבה יותר מה זה נגיד ישראל, ממש ככה, אבל הכל שיטה השתנה פה. כן. זה כמו קצת כמו בישראל, כבר אי אפשר להוציא בקסה מה זה, קופה, אי אפשר להוציא כסף. יש שיטות אחרות צריך לעשות את זה. אוקיי. Ottaako pojat jotain leipää ja suolasta? Ei, minä kiitos, en. Entäs Ran? Mitä syödään? Mitä? Sandwichia jotain. Ah, no. Muutanko? Tässä on se katansikase. Pane sitten tuo, minä haluan maistaa sitä. Se on paras. Onko? Ulla osaa aina löytää parasta. Se on. Ulla on kyllä niin ihmeellinen ihminen, että sitä ei... No kuule, kuule. Se ei ole kaukana siitä. Ei ole, ei. Ihan ilman, ei ilman siis tuota... Ilman sarvia ja hampaita. Niin. Ilman liottelua. Me syöttiin intialainen ruoka mökillä. Kuule, minä sanoin, että sulla on ollut erikoinen Jumala onni. Oli semmoinen tuo riisi ja sitten kanajakastikki. No sitäpä justiinsa. Mistä sitten sen semmoisen lähti? Olet saanut olla ihan varma. Minä olen niin, sitä ajatellut monta kertaa. Ette pataa syynyt ollenkaan. Ei, kun mitenkä oli... siis sillä tavalla huolehtii? Oli tarpeeksi, ei. Kaikesta. Liikaa oli ruokaa. Ulla, kerro, mitä sinä teet. Tämä... Tänäänkö? Joo. Mitäs imaan kanssa? Sitten ugaa. Mitä? Onko? Sitten ugaa. Takkua. Tämä on eilen tehty. Jaha. Eilen. On uusi. Uusi huppelimustikoita on siinä. Mm-hmm. Se on tehty eilen illalla. Verta, hikeä ja kyyneleitä. Ihan totta. Rupesin nukkumaan kello 1 yöllä. Huppelimatkan jälkeen Ulla heti alkoi leipomaan. Niin, ensin piti siivota. Kuka on tässä ahkera? En tiedä. Eipä tajan löytää ahkerampaa. No joo. Ettekö te syöneet edes näitä, mitä minä toin pulliin? Ette niitäkään syöneet. Mitähän te olette sillä tehneet oikein sillä? Se on haprachim, joka Ulla kivlaa meidän bossilla. Ken? Prahim jafim. Yes, gam shoshanim tsahuvim. Oikein hyvä. Jaha. Joo. Ettäs tiedät? Mut hashman. Missä mut hashman on?